Sky-niminen tieteiskomedia, jota on myyty ennakkoon yli 30 maahan. Ironsky on Suomen kallein elokuva. Sen ympärille on muodostunut ennennäkemätön kansainvälinen faniyhteisö, joka muun muassa kustantanut elokuvan tekemistä lähes 1 000 000 eurolla. Ironsky on tieteiskomedia, jossa natsit valtaavat maapallon asuttuaan 70 vuotta kuussa. Natsit eivät suinkaan luovuttaneet toisen maailmansodan jälkeen, vaan ne pakeni kuuhun. Ja ne on valmistelleet siellä 70 vuotta paluutaan ja vuonna 2018 ne tulee sitten ryminällä takaisin. Ironsky on Suomen kallein ja eniten erikoistehosteita sisältävä elokuva. Sen budjetti on 7,5 miljoonaa euroa. Yli 1 000 000 euron arvoiset visuaaliset efektit on tehty Tampereella. Erikoistehosteet on tietenkin tosi hienoja. Räjähdyksiä ja lentäviä avaruusaluksia ja helvetin koneita kuun pinnalla. Ja mun mielestä ne on hienoja, kehitetään uutta maailmaa. Kansainvälistä Ironskyta on kuvattu Saksassa, Australiassa ja Suomessa, ja sitä on myyty ennakkoon jo yli 30 maahan. Projektina Ironsky on ollut tekijöilleen raskas, mutta mielenkiintoisia kokemuksia matkan varrelta riittää. Räjäytettiin siis iso pommi keskellä Frankfurtin pääkatua. Totta kai se oli suljettu. Me kutsuttiin sinne 200 fania, pistettiin panossa, että joskaan tohon suuntaan, että boom, se oli 3 kameraa kuvassa. Elokuva on poikkeuksellinen siinäkin mielessä, että fanit ovat sijoittaneet yhteensä lähes 1 000 000 euroa elokuvan tekoon. Fanit ja nettiyhteisö ovat auttaneet ideoinnissa, 3D-mallinnuksissa, näyttelemisessä ja viestinnässä. Sitten kun fanien kanssa saa hyvän yhteistyön, hyvän kommunikaation toimimaan, niin...